Meillä maailman vahvimmilla miehillä on 5 lajia, jotka on helppo muistaa. Ensimmäinen on rusiviksi, toinen on auton kanto, kolmas on Murkulan vippi ja mikä porkele sinne edellä? Rusifiksi. No, anyway, mutta tärkein on kuitenkin huumori. Ilman huumoria ei maailman vahvin mies kisoissa pärjää. Sitä naurun remakkaa joskus saunassa, kun oikein veistellään. Markku, piristän päivää. Mitä maailman vahvin mies sanoo, kun meni markkinoille? Nandroloni.